Tuolla paistaa vissiin aurinko. Tuossa on viime viikonlopun keikkakaupat, mitkä pitäisi purkaa. Tässä on raunio. Oon mä saattanut ehkä muutaman kerran niisteen. Mä oon ollut kipeänä ja nessutilanne on nyt semmonen, että mä oon viimeinkin raskinut käyttää näitä nuhanenänessuja, jotka Päivi on tuonut meille tuliaiseksi joskus varmaan 6 vuotta sitten. Mä oon pitänyt näitä entisessä kämpässä kirjahyllyssä esillä. Ja sitten nytkin mä oon vielä yrittänyt niitä säästää, mutta mä ajattelen, että nyt on aika, koska olen nuhanenä. Nyt ne ovat loppu ainakin tämä paketti. En mä tiedä, miksi mä halusin kertoa ton. Kai mä halusin saada ikuistettua vielä ne nessut ja sitten mä alan tulla hulluksi, kun mä oon ollut täällä jo 5 päivää. Mä oon yksin. Pitää pelastaa Tero. Kello on jotain melkein 2. Tero ei vastaa puhelimeen. Mä oon soittanut sillä varmaan 10 kertaa. Sillä on täällä auto ihan vinossa. Tero! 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 Mä en tiedä vastaavasti, koska mä en kuule oikein mitään, kun mulla on korvat lukossa. Tero! Vastasitko sä? Mitä? Mä en kuule. Onks sä elossa? Huomenta. Onks sä hengissä? Mä en tiedä puhuuko sä, kun mä en kuule ketään. Ota, mä laitan korvan tähän. Huomenta. Nyt mä kuulen. Ihan hyvin. Mä heräsin ja mä oon yrittänyt soittaa sulle. Ja sitten mä luulin, että sä oot kuollut. Sä oot elossa. Mitkä tää näyttää ihmisiltä? Mä niin rakastan tätä meidän autoa. Onks sä terve? Oliko sä nukkumassa? Mitä? Olit sä ollut 10 jälkeen WhatsAppissa? Mä ajattelin, että ehkä sä oot mennyt uimahalliin. No se on kätevää. Tässä tosiaan tein ylösnousemuksen 5 päivän sängyssä makaamisen jälkeen. Tero on ollut eristyksissä tuolla autossa. Mä oon sairastunut tuolla. Joo, kyllä nämä naapurit alkaa meitä tuntemaan paikallisina hulluina. Joo, on parempi olo jo. Kiss. Oi. Tonnikalaa. 2 purkkia. Sitruuna. Uhuu. Moi, keksi. Jos ei omista mikä se oli? Jos ei omista silitysrautaa, niin tämmönen kiharusrauta esimerkiksi. Jos ei omista silitysrautaa, niin esimerkiksi tämmöinen kiharusrauta on tosi kätevä tämmöisten paikkojen silittämiseen. Kannattaa kuitenkin varoa, ettei laske sitä rautaa millekään sulavalle pinnalle. Kello on 3 yöllä. Mä sain just idean uuteen tuulikkisatuun ja kirjoitin sen ylös. Pitää varmaan kirjoittaa se eka ensiksi loppuun, mutta mä menen nyt nukkumaan öitä. Tuli vähän kiire, niin mä astuin semmoiseen biojätemehuun. Oli pakko kuitenkin sen bioraskat ja nyt sitten tätä vähän putselen täällä. Tää vielä ehkä kenkäkin pestä. Kai se aivan kauhealla. Mutta ei junaan. Tuota junavettä ei kannata laittaa suuhun. Mulla on tämmönen oma vesipullo mukana. Siellä on vähän näköjään sitruunan siemeniä. Aikaista. Mä oon tämmöisessä junan puhelinkopissa, mutta tuntuu enemmän, että olisi jossakin semmoisessa mikä se on, missä pappi puhuu siellä toisella puolella ja siellä kerrotaan kaikki paha, mitä on tehnyt. Heräsin 9.36, juna lähti 10.02, matkaa asemalle kilsaa, että ei sille paha. Katsoin vaan, että kello on tämän verran. Sitten nousin ylös, kerkesin pakata tavarat, viikata pyykkejä. En mä tiedä, miksi mä viikkasin varmaan paniikissa pyykkeet, sillä tuolla viikkasin sinne hyllyihin. Teron vaatteita ja roskat piti tietysti viiä. Oli semmoinen biojäte. Mä en tiedä, miten se oli niin semmoinen limainen. Mä sittenkin onnistuin kiireessä kippaamaan sen siitä lattialle ne nesteet. Ja sitten mä astuin siihen nesteeseen ja nyt mun jalka haisee aivan jäätävälle. Mä en tiedä, onko mä ikinä haistanut semmoista biojäte-limaa. Se oli aivan hirveetä. Mä olin pakko yrittää pyyhkiä sitä siitä lattialta, ettei se jää sinne haisemaan koko reissuajaksi. Toki se silti varmasti jää, koska ei se varmastikaan lähtenyt silloin pyyhkimisellä. Sitten mun piti heittää se pyyhekin roskikseen. Kerkisin viettä siellä roskat. Jalka haisee. Mä kerkisin pakata kaiken. Ja sitten jääkaapista otin semmoiset ruuat, jotka olisi mennyt pilalle. Mä vielä ovelta kävin hakemassa pakastimesta maailman parhaan leivänpäiville synttärilahjaksi. Se on vähän leivän päälle ja juustoa ja suklaata. Nää ei ole se juttu kuitenkaan. Tää on se juttu. Maailman parasta ruisleipää. Tällä pärjää ehkä viikon satupitkäisen ruisleipää. Maailman paras leipä. Tämän takia tultiin. Ja kerran ollaan jopa soitettu tänne ja varattu näitä leipiä etukäteen. Meillä oli hätä, että kerrotaanko me saadaan niitä ennen kuin me lähdetään takaisin Tampereelle. On täällä Tero äiti luona. Teron matkakeittiössä tänään opettelemme leikkaamaan leipää. Kyseessä on muuten maailman paras leipä. Tätä ei saa mistään muualta kuin ehkä sieltä paikoista, missä tätä saa. Perinteistä kunnon ruisleipää. Ruislimppu. Tumma limppu. Oleellista on laittaa jalkaan farkkuhousut. Sellaiset, jotka on menossa kierrätykseen muutenkin, jossa on jo reikiä. Niin ei haittaa, jos tulee leikanneeksi lisää reikiä leipään. Tai siis leipään on tarkoitus leikata reikiä, mutta sitten jos tulee housuihin kanssa, niin kannattaa olla sellaiset housut, että ei haittaa. Varot nyt sitten niin jalkois.
Näin. Saamme herkullisen leivän. Seuraavaksi se viimeistellään herkkuleipä. Se voidellaan. Suosittelen oivariinia, normaalisuolaista. Oikein sopiva mikstuura suolaa ja voin kaltaisia aineita. Lusikkahaarukka, pelkästään tämä lusikkapuoli siitä. Niin sanottu kinkkua leivän päälle. Jos on vegaani, niin voi olla laittamatta sitä juustoa leivän päälle. Jos on juustovegaani, niin voi olla laittamatta sitä juustoa. Oikein hyvin tällainen ruisleipä niin sopii pelkän juustonkin kanssa. Sitten ei muuta kuin nauttimaan. 5/5. Aika kaunis. Seuraava matkakeittiö palaa seuraavalla kerralla sitten. Hei, tuli hei! Oikeesti. Onko muilla tämmöistä? Mä haluan jotenkin vertaistukea nyt tähän. Toisaalta mä sairaalla tavalla myös nautin tästä, koska tosi kyllä niin hyvä aloitus aamulle. Ja toisaalta sain myös nukkua niin mahdollisimman pitkään. Että mitä mä vain silloin aamulla olisin. Mä olisin vaan sitä hitaammin tehnyt kaikkea tuon saman, minkä mä tein äsken nopeasti. Niin toisaalta ihan hyvä. Seikkailu. Jos mä en olisi ehtinyt tähän junaan, niin sitten mä olisin varmaan harvittanut. Mutta jos mä olisin ollut oikeasti kiireempi, niin sitten mä olisin jättänyt ne ruuat jääkaappiin ja biojätteet olisi saanut muodostaa siellä jonkun oman eliökunnan sillä välikoreissussa ja sitten ne olisi siellä ollut meitä vastassa ja valottanut koko kämpän. Ja oltaisiin päästy enää sitten takaisin. Se olisi ollut vähän paha. Nyt mä hukkasin mun pipon jonnekin. Mä oon ihan varma, että mä äsken niin näin. Ja se oli mulla päässä, kun mä tulin tänne. Mä oon varmaan tiputtanut sitä jonnekin käytävän. Ihmisellä alkaa varmaan menemään hermot, kun mä koko ajan paestakaista. Ja mä oon menossa Ouluun. Tero on sen äidillä ja tulee parin päivän päästä perässä. Ja ei ole mitään sellaista tiettyä asiaa, mitä ollaan menossa tekemään, mutta toivottavasti saadaan linnasuunnitelmia vähän edistettyä ja varmaan tontteja katsellaan. Ja sitten me ollaan lähdössä Pariisin Disneylandiin reissuun keväällä, niin sitä kanssa suunnitellaan. Mutta toivottavasti saadaan tehtyä linnasuunnitelmia vähän eteenpäin. Ehkä mä yritän pestä vielä tuon sukan toisen kerran, koska pesin tuon vain ja työnsin sinne uudestaan sinne, niin siellä muhii oikein. Ja mä yritän olla, että mä en koko ajan nappaan samojen ihmisten ohitumassa. Mä lähden etsimään Pipua, katsotaan löytyykö. Pus, heippa. Pipua ei täällä. Valkohan suuntaan mä olis mennyt. Kävinköhän mä 2 eri vessassa. En kyllä niin ylikierroksena vielä, että muistakaan. Mä tarkistan vielä tämän lampun. Onko näitten värinen? Okei, ei ole enää niin paha. Niin paha. Mä tulin vielä vessaan vähäksi aikaa piiloon, kun juna just se pysähtyi. Tulee hirveät ruokat. Tulin pois tietää. Jessica laittoi just viestiä, että ehitkö junaan. Se ei se mikä itsestään selvisi välttämättä kyllä olisi. Joo, se on eläkkeellä. Joo. Hei, mä löysin mun Pipon. No hyvä, Yes. sekin löytyy. Mun tekemäni ei saa hävittää. Ei niitä passaa hävittää. Anteeksi. Keskeytys. Ei niitä, mutta hyvä, että löytyy. Kiitos. Oulussa, jee! Auringonlasku. Biojätemehu oli ilmeisesti neutralisoitunut sukkamehun kanssa, eikä ollut yhtään niin pahahajuinen enää, joten wihii, success. Oulussa ollaan. Tai siis haukikutta. Iskä lähti vielä töihin. Täällä on pikku Danin leilut. Ja pikku Dani on vielä kotona. Mutta kohta leikitään Kimmo kiljukaulalla. Lähtekää sitten vielä ääntä. Täällä on joku suunnitelma. Ei varmaankaan linnaan liittyvä. Merenrannassa näkyy varmaan hieno. Mä uskoisin, että se syvenee vaihtaa. Ei kai siinä mitään. Tulee vaikka tunnin päästä uudestaan. Jep. Äkkiä ne Wow! jatkuu tonne merelle. Katsotaan tonne. Wow! Oi pikku Dani koiruliiri. Tuliko katsomaan revontulia? Oh. Wow! Ui! Wow! Katoppa Hilja. Kyllä pikkusen vielä liian siitä. Oh. Vahvistuu siinä ja heikentyy. Oi, oi, oi. Minä menen koiran kanssa sisälle. No miten se leveästi. Jep, oi, oi. Wow. Oh, wow. Herran piekstä. Pitäis mummulle soittaa, että käy kattoo. Wow. Halo. Mahtavat revontulat. Äkkiä katsomaan. Mulla on varmaan nyt kommentit meni jo. Se on vähän niin kuin sateenkaaren kärein. Joo, tää on hieno. Tuleeko tää niinku alaspäin tää ja kärki ylöspäin vai? Mun mielestä se on niin päin, että tämä on niin yläpuolella. Jos mä nyt ihan väärässä. Mä laittaa tähän päälle tällä piirtaan, niin se piirtää ne ääriviivat sitten tähän. Ehkä kannattaa teipata se jotenkin. Niin Et se ei vaan liikaha. painoja ja pistän nurkkaan. Sitten on vaan tarkkana, ettei vahingossa vedästä.
että kun se on siinä purjeessa, niin ei sitä kukaan katso niin metrin päästä. No ei niin. Että Jep. se, että katsotaan 100 metrin päästä. Viikinkivene on ulkona talviteloilla. Siellä on oma mökki. Ensi kesänä sitten seilataan taas. Purjeet liehuin. Odotus on palkittu. Kaavasti liikkuu. Joo, vielä täytyy tehdä. Se pussilla kun värit, niin tuli ihan hyvää jälkiä, eikä lähtenyt vaikka kuinka räkiin, niin ei lähtenyt leviämään. Joo, se on hyvä. Sitten se menee, kerralla menee läpi, niin se näkyy molemmin puolin. No joo, Se niinpä. tulee läpi Joo, pitää olla vaan varovainen, kun värittää, ettei ole lattiassa sama kuvio. ja pitää alle. Joo, mennään kyllä varmaan tuosta pahvistakin läpi, kun oikein alkaa värittää. Joo, jänskätti, kun mä panin sen nastolla tuohon seinään ja tuolta katos sen. Niin tuolla Ei. piirtoheittimellä. Sovittiin, että jos se menee seinään läpi, niin me vaihdetaan tänne olohuoneeseen tapetin. Ei tarvinnut alkaa vaihtaa. Mä mutta juuri oikeasti, että se meni sen pahvin läpi, mutta ei vielä seinään. Jos on mennyt, niin sitten on Oli hilkulla. Kuitenkin tämä on 3,5 metriä korkea se purje ja 5 metriä leviä, niin tämä on kuitenkin aika pieni kuva sinne kokonaisuudessa. Ja sitten katsoa, että miltä se näyttää. Niin, voihan siihen jatkaa sitten jotakin, jos se tuntuu liian pieneltä. Siitä laittaisi vaikka tällä nurkkiin sitten pienempänä, niin se saa vähän käytettäisiin, jos se paremmin. Siis nämä on vappuviuhkat siltä ajalta, kun mä oon ollut lapsi. Mä oon nyt 33-vuotias. Miten tämä on edes mahdollista, että tämä on hengissä? Ei tehdä kuule enää näin hyviä vappuviuhkoja. Sanokaa minun sanoneen. Tuolla on pinkki. Tässä on oikein puinen varsi. Oho, siitä lähti yksi tämmöinen. Hyvät vappuviuhkat, ei kannata heittää menemään. On nämä jo melkein 30 vuotta selviytynytkin. Täällä on mun teiniaikojen korsettikin. Kattokaa, kuin hieno. Wow. Ja on täällä ulkoiluvaatteetkin. Let's go! Mä lähdin pihalle kävelylle, mutta oikeastaan mä makkoilen tämmöisessä lumipenkassa. Tätä on ihan hyvä. Mä oon yrittänyt, tai siis olen 2 päivää kirjoittanut tuulikkisatua, joka on ollut pitkään kesken, ja mä jostain syystä en oo saanut sitä edistettyä. Tai siis varmasti on monia syitä. Nyt yritän edistää, tai siis aion edistää ja edistän tuulikkisatua, ja mä oon eilen sitä kirjoittanut, ja nyt tänään aloitan, että tässä koko ajan yritän pohdiskella, tai siis pohdiskelen. Niin eilen mä mietin pahiksia ja sitä, että miksi ihmiset on niin, tai jotkut voi olla niin pahoja, ja sitten sitä valtaa ja pahuutta ja semmoista, että miksi pahat ihmiset haluaa sitä valtaa. Ja jotenkin mä päädyin semmoisiin kamaliin pahuussyövereihin. Ja mä oon jotenkin vieläkin siellä. Ja mä ajattelin, että tänään pitää yrittää pohtia jotakin vähän mukavampaa, mutta sitten mä jotenkin aloin pohtimaan nyt tänään semmoista, että jos joku sanoo sulle, että sä et ole hyvä tai sä et pysty johonkin, joku ulkopuolinen ihminen, niin miltä se saattaa tuntua. Ja sekin on aika haastava miettiä. Ehkä enempi tulee sitä, että itse tulee sanottua itselleen, että sä et pysty johonkin tai sä et ole tarpeeksi hyvä. Ja sitten sitäkin yrittää pohtia, että miltä se tuntuu ja miten erottaa sen totuuden ja valheen toisistaan. Mutta tätä satua ajatella lähinnä se, että jos joku ulkopuolinen tulisi väittämään sulle, että sä et pysty johonkin niin miltä se tuntuisi susta. Ja nyt sitten mä oon ihan yhtä syöväreissä kuin eilenkin, kun mä oon yrittänyt miettiä sitä. Joskus on näitä tämmöisiä päiviä, että kaikki on vähän jotenkin synkempää, vaikka oikeasti ei edes ole. Että sitten yrittää miettiä kaikkia asioita väliin, että mistä on kiitollinen ja miten niin kuin ihanaa kuitenkin kaikki on ja miten onnekas mä oon, että mä saan olla tässä pohtimassa tämmöistä omaa satua, että tää on ihan niin kuin etuoikeutettua silleen, että on mahdollisuus tämmöiseen aikaan miettiä. Ja sitten mä oon kuitenkin tosi innoissani siitä tarinasta ja niin kuin kaiken tämän teen ihan itseäni varten, mutta sitten jotenkin kun on niin semmoinen tunteella elävä ihminen, niin sitten menee sinne niin sisälle kaikkiin niihin tunteisiin ja niihin niin kuin pahistenkin tunteisiin ja tai en mä tiedä, onko niillä tunteita. Sitä mä oon kanssa miettinyt, että on erilaista pahuutta. Että joku ei varmasti oikein tunne mitään. Ja sitä taas mun on myös tosi vaikea käsittää, koska itse on niin tunteva tyyppi.
Mutta näissä mun ajatukset tosiaan pyörii tämmöisissä asioissa ja sitten kun alkaa miettimään sitä ajatuksia siitä, että et sä pysty ja et sä ole tarpeeksi hyvä, niin sitten jotenkin se kääntyy mulla nyt siihen, että mä mietin tästä kirjoittamisestakin jotenkin nyt, että et sä pysty siihen, vaan sen takia, koska mä oon miettinyt just sen hahmon niitä tunteita siihen, että jos pahis tulee häneltä sanomaan, että hän ei pysty johonkin, niin miltä se tuntuu. Ja tavallaan tämäkin on nyt lahja, kun mä oikeasti tunnen tätä tunnetta, niin mun pitäisi jotenkin vaan nyt saada sanotettua tää ja sillä tavalla käytettyä tämä tunne hyödyksi siihen kirjaan, mutta se on vaikeaa silloin, kun susta tuntuu siltä, että sä et pysty johonkin tai että sä et ole tarpeeksi hyvä. Mutta aurinko paistaa. Mä pääsen tältä vielä pois. Saattaa olla, että mä joudun tänään vaan vellomaan näissä tunteissa ja pohtimaan niitä tunteita. Ja sitten jonakin päivänä, kun mulla on parempi olo, niin sitten mä pystyn palaamaan tähän hetkeen ja muistamaan ne tuntemukset, poimimaan ne sieltä ilman, että ne vaikuttaa muhun niin paljon. Ja sitten laittamaan ne sinne tarinaan. Mä ajattelin, että tästäkin on nyt hyötyä. Ja kyllä mä tiedän niin kuin oikeasti, että mä pystyn. Mutta joskus se toinen ääni siellä, jonka on saanut jo melkein pois, niin on jotenkin lujempi. Mutta se ei kestä ikuisesti. Mutta tänään on vähän semmoinen olo, että maailma on niin suuri ja minä olen niin pieni ja kaikki asiat on jotenkin niin isoja. Hei hei kameraterapeutti. Alkoi takavuus jäätymään, niin pitää jatkaa matkaa. Oispa sukset. Oispa sukset. Itse asiassa kyllä, tuolla varmaan onkin. Täällä on ollut varmasti joskus hieno maja. Siellä sitä mennään. Katsokaa miten ihana iso puu. Tämä on niin kaunis. Wow. Olisi oikein haarautunut olemaan moneksi. Aivan uskomattoman paksu runko. Ootko halannut koskaan puuta? Suosittelen. Tämä on niin rauhoittavaa. Tästä tulee aina niin hyvä mieli. Puihin voi kyllä aina laittaa. Tulee niin hyvä olo. Jotenkin semmoinen riittämättömyys on ollut tänään ehkä läsnä, mutta sitten kun oikein tarkkaan miettii, niin niin sitten kun oikein tarkkaan miettii, niin en mä ole velvollinen kenellekään muulle kuin itselleni. Ja pitää silloin, kun siltä tuntuu, niin jotenkin vaan osata päästä irti. Vaikka on paljon elämässä asioita, mitä haluaisi tehdä ja saavuttaa ja se linnakin, niin se vaatii tosi paljon työtä. Ja nämä tarinat ja kaikki niin on siellä niin kuin sen ydin ja se pohja, mihin sitten aletaan suunnittelemaan kaikkea muuta. Mutta sitten ehkä just se, kun se on niin tärkeä asia, niin sitten helposti sen alle jotenkin meinaa painua, kun se on niin semmoinen iso ja tärkeä juttu. Niin täytyy jotenkin olla itselle vähän armollisempi, jotta myöskin saa sitten edistettyä niitä asioita, koska jos vaan alkaa ahdistumaan siitä, että on niin paljon kaikkea tekemistä, ettei sitten loppujen lopuksi saa tehtyä mitään, niin se ei vie kyllä mihinkään. Armollisuutta, mistä kautta sitten myöskin saa asioita tehtyäkin. Tämä on kyllä semmoinen mun heikko kohta. Itsensä arvostelu. Toki oli nyt arvostelu. Mutta ainakin mä tiedostan sen, niin se on jo paljon. Sitten on myös aina hyvä, kun on sille ihan pohjilla ja luovuttamassa kaiken, niin missä on mitään järkeä. Ja sitten muistaa, että ai niin, mullahan on menkat alkamassa, niin se aina vähän pelastaa. En mä ehkä olekaan hullu, se on vaan mun hormonit. Nyt on hyvä. Pieni ääni sanoo koko ajan, että pitäisi tehdä enemmän. Pitäisi pystyä paremmin tekemään kaikkea. Mutta mä oon kouluttanut itselleni uuden äänen, joka sanoo, että nyt hengitä, halaa puuta ja yritä löytää jotakin pieniä hyviä juttuja. Tervetuloa mun aivoihin.
Tää takki on nyt ihan pihkassa. No, se oli sen arvosta. Pitääkö sen tulla just keskelle tietenkin? Tämä on keskellä tämä. Se kato on niin 10 sentin päälle tämä hommeli. Alaosat menee tuosta ja yläosa tuossa. Tämä on oikeastaan aika hyvän kokoinen. Lisää painoa. Sitten kato pingotetaan se siihen. On vielä lisää painoa. Alkaa olla jo. Ei se kaukana, eikä se purjekkaan ole niin suoraan se. Oliko nämä nostettu rautaan? On sillä vissiin muutama kilo. Tulee kuntoulut samalla. No niin. Sitä ei taisi sauva. Mennäänkö tuo nauhako? Joo. Tämän pierässä. Voi jättää äänet pois. Ole vain oma itsesi. No, 23 minuuttia. No niin, ei mene kauan. Tuo on pyykkikonnessa pesty tämän purjin. No niin, kesti pesunkin. Kyllä nyt merillä vastaantulijat säikähtää, että merirosvolaiva. Pitää vielä käydä nuo kaikki ompelet läpi. Katsoa, että ne on pysynyt kuosissaan. Se tarvitsee laskea merellä niitä ompeleita. Uudestaan. No känsikö mun aivot hyllähti? Älä sään. Ei tarvitse. Vielä kerran. Hyppyri oli vähän liikaa. Mä menin taas sitä samasta hyppyristä. Ollaanko se kokeilla? Au! Mutta varoittaa hyppyri oikeesti, siinä saattaa mennä, mikä tuo, häntäluu. Sulla luisti hyvin. Ei mä hyppään tästä ympäristä. Ei Tero. 15 vuotta sitten vielä olisi ehkä mennyt, mutta... Woohoo! Sulla meni tosi hyvin. Mulla tappasi heti noihin hiekotuksiin. On enemmän massaa. Niin, hyvä. Sitten pitää muistaa palauttaa luikuri. Onko sä pyllymäkeä alas? Toisella puolella on tämmönen pidempi mäki. Ai on vai? Mä en edes tajunnut katsoa tänne, kun mä tulin. Tääkin olisi kyllä aika kiva. Olisiko vielä testata? Tää on kisa. Ai kisa. Tää on vähän epäreilu. Sulla on enemmän massaa. Niin on. Sitten mennään. Whee! Mulla tuli tommonen hieno kierre. Tää on niin paljon kivempiäkin. Mennään vielä kerran. Niin. Aiku, oho. Oli hyvä. Tässä tulee ihan niinku huomaamatta urheiltua. Tämmönen just hyvä urheilu. Ja anna mä esittelen mun asun. Hirveän vakavana. Vahtii.